No niin, täällä sitä taas mennään. Uusi video. Uusi vanha video. Miten se nyt sanotaankaan? Jonnin aikaa sitten on kuvattu tässä ja nyt sitten saatiin jo viimeksi tänäkin työn alle. Eli tässä on aamulla 7 aikaa. Aloiteltiin tämä päivä ja tässä kohteessa oli asiakas oli jo tuosta muutaman puun näkyy, noita tyviä on jo kaatanut tänne suuntaan, mistä tämä kuva on otettu. Ja siinä oli sitten kuuskunnalta taas nyt sitten kaiken kaikkiaan olla noita isompia puita. On pitkiä puita. Nämä on kasvanut tässä hyvin tiheessä ja ovat päässeet kyllä kasvamaan pituutta. Tosi pitkiä puita. Ja nuo kuuset nyt ihan kohtalaisen paksujakin oli tuossa. Napakka pakkanen oli silloin aamulla. Tosiaan ja aivan mahtava ilma tuommoinen. Pilvetön taivas ja kohtalaisen tyyni. Pikkasen tuulenhuju kävi, mutta ei pahasti. Ja nää on nyt meininki saa sitten tämä tilaaja tekee nämä itse polttopuiksi. Että tää nyt on pelkkä kaato. Noin se sitä lähtee. Sitä otettiin kiilalle vähän puhasta puuta ja sitten siitä työnnetään laippa. Laippa läpi saadaan tuo pitopuu taas tasapaksuksi. Että mukavasti tuo ketju syöpi aamu ensimmäisessä pois. Kyllä se kumpasti tuossa päivän mittaan, niin lähtee siitä tylsenemään. Tää ei oo tää ensimmäinen puu, niin tää ei oikeastaan kallellaan mihinkään suuntaan. Että oli oikein mukavasti kasvanut siinä. Ja tuossa on nyt näkyy tuo aukko, mihinkä no on meininkin sitten saa kaatumaan noiden koivuja. Sitten tuossa on tuo kivin sen väli. Ja sinne pääsee sitten holahti. Näissä nämä on niin pitkiä puita, että aina joku puu todennäköisesti vähän vahingoittuu, kun tuo tila on niin pitkälle, tai niin vähän tilaa, niin se aina johonkin nuo ensimmäiset puut saattaa ottaa. Mut se meni sinne. Sitten toinen puu. Tässä piti ottaa jo tuo tunkki avuksi, että saadaan se vängettua tuonne oikeaan suuntaan. Se oli pikkasen kallellaan tuonne ensimmäiseen mustaan mökkiin päin. Ja sitten tuossa on, en muista mikä tuo on, tuo betonikaivo. Tai joku semmonen, muista oliko se joku, en kyllä tiedä mikä se oli siinä. Mutta ei mielellään noiden petäjien tuolle toiselle puolelle passaisi mennä. Joten otetaan tuosta sitten tunkilla vähän työntöön. Jos nyt olisi tuntunut, että ei luota vehkeisiin ja ei usko, että se tuonne menee, niin sitten olisi voinut tuolta vettä taljavetoa. Saksilla köysi tuonne vähän ylemmäs ja vetoo sieltä, mutta nämä nyt on vielä kohtalaisen helppoja puita kaataan. Niin menee kyllä ilman taljaakin. Joo, on kyllä solakoita pitkiä puita. Siitä olisi lähtenyt ihan hyvää tukkipuutakin myyntiin, mutta ei sitä oikein muutamaa kuusen kauppaa, niin kannata lähteä tekemään. Ja siitä kans otettiin, niin kuin huomaa, että piti jättää pikkasen isommalle pitopuulle, että se ei ihan sitten lähde kellaan tuonne vikasuuntaan. Pikku loppusahaus ja naps. Se meni sinne. Hyvin hyppäs tyvi. Eli tuon takia ei kannata kyllä jäädä siihen tyvelle ihmettelemään. Se on äkkiä, kun tuo tyvi napsahtaa leukaan, niin sitä vähän aikaa tähet lentelee tai lintuset lentelee pää yläpuolella niin kuin akuankassa aikana. Joo. Sitten kolmaispuu. Se lähti siitä. Ja tämäkin tunkilla työntö.
sama homma, se on vähän tuonne aukon suuntaan on ollut kallellaan. Tässä on ollut oikeastaan tuo huvimaja, mikä tuossa oikealla näkyy ja siitä nuo kannot, niin tämä on ollut käytännössä ihan ummessa tämä aijan, just tämä puoli, missä ollaan kaatamassa. Eli ne ei ole pystynyt tänne päin kasvamaan, eli ne on vähän niinku tuonne valoon päin kallella. Heitä tunkki työnnölle ja sitten tuota niin työntävällä ketjulla tuolta takkaa päin sahalta. Ja koitetaan kovasti työntää ja sinnepä se lähtee taas menemään. Kahoppaa vielä polvella ja noin. Ja alta pois. Ja siinä olisi nyt, jos olisi tukkipuuksi tehty, otetaan vielä. Tukkipuuksi jos olisi tehty, niin olisi tuo tyvi mennyt vähän huonosti. Siellä on tuo, jäi tuommoinen suikalle lähti mukana. Sen takia nuo kupeet on hyvä aina sitten tukinteossa olla. Joo, siinä isäntä itse pääsi näköjään kuviin kanssa. Joo. Oksia on siellä. Ja tämäkin leppäkö tää nyt oli sitten, niin tuota, tähän kansat, ne okset oli vähän tuossa kuusissa kiinni. Ja sitten se on vielä kallellaan vinksotti tonne mustaan mökkiin päin. Mutta nämä on ihania nämä tämmöiset pienemmät puut, kun tuo tunkki jaksaa niin mukavasti työntää, niin sillä saa sen kyllä työnnettyä. Ei ollut sitten kiilojen tai kaatovängän kanssa pelleilemään. Ja kätevä on tuo, kun se on tuolla puolella tuo kaahu, niin sitä pystyy toisella käellä sahaamaan. Noin. Siinä alkaa olemaan Nikolle nyt... Juu. Siinä alkaa olemaan Nikolle nyt melkoinen savotta, että jos olisin tämä vaikka tehty sillä tavalla, että tämä olisi polttopuut pitänyt pätkiä, niin en olisi kyllä noita kaikkia tuohon yhteen nippuun kaatanut, että se on melkoinen setviminen tuolta nyt, etenkin tuo latvaosa tuolta, että ne saapi puhtaaksi, että ehkä itse tykkään tehdä sillä tavalla, että siitä saapi vähän niin kuin sitä mukaan otettua noita pois, etenkin jos on vielä jotakin koivua tai paksua mäntyä, mistä saapi noista oksistakin sahattua polttopuuta, niin nyt kun on kaikki siellä nipussa, niin ai että se on ihana käydä niitä settinä. Tämmönen on loppujen lopuksi yllättävän haastava. Tämäkään ei paksu ollut tää viides puu. Mut kun se on kiinni tuossa isommassa kuusessa ja sit lähet käsin työntämään tuolta, niin on niinkun hankala. Mitä et saa tonne väliin, kun on just noin pieni, niin jos ei jotakin vetova siihen laita, niin ei se lähde mihinkään. Mut mukava on tosta tunkilla työntää se kumoksi. Sitten tämän kohteen, tämän aamun viimeinen puu. Ja tämä oli nyt taas vähän sellainen ja tällainen, että joutui vähän miettimään, että menneekö tuo ilman vetova, mutta kyllä se. Eli se on nyt kanssa laijastaan nämä puut vähän kallellaan tonne. Tuonne mustaan mökkiin päin. Mutta otetaan tuosta ei tavallaan niin kuin kaatosuuntaan, vaan vähän niin kuin kaatosuunnan yli tuo työntö. Eli työnnetään sitä sieltä kallistuman suunnasta pystyyn päin, jolloin se sitten saadaan kaatumaan sinne oikeaan suuntaan. Nyt jos sitä työnnetään tunkilla sinne haluttuun kaatosuuntaan, niin se voi olla, että se kellahtaa vähän liikaa sitten tuonne kallistuman suuntaan. Eli tässä tapauksessa nyt kun katsoo tästä kulmaa kulmasta, missä sahamies on, niin sitten se kallistaa tuonne vasemmalle. Joo. On siinä mitta. No tahtoo nyt, kun ei ole vyötä, ei tullut laitettua jostain syystä. Jäi tuonne autolle tuonne ylämään puolelle, niin eiköhän ole enää lähteä hakemaan. Niin. Meni nyt sitten tuolle. Elikkä tuolta nyt otetaan pikkasen sivusta se työntö. Ei työnnetä ihan tänne tavallaan niin kuin kaatosuuntaan, vaan pikkasen tuosta painetaan yli ja työnnetään sitä puuta vähän niin kuin pystympään.
Tää ei nämä kuvakulmat pikkasen aina saattaa tuota niin hämätä. Kallistukset ei ihan näy ja mittasuhteetkin saattaa aina vähän videolla heittää. Sitä monesti kun on tuolla touhuvaa ja sitten katsoo, että kuvia taikka videoon, että miten se näytti tuommoiselta. Tehän tuo näitä yhtään siltä, kun se oikeasti oli. Ja tästä lähtee työntävällä ketjulla tuo sahaus. Eli en tuosta ehkä semmoisesta puolesta välistä tämän puun oikean puolen sahasin ja jätin tuohon oikeaan tai haluttuun pitopuumittaan. Sitten kiila sinne väliin. Ja nyt tämä mihinkä päin se on. Tuolta otetaan sitten pois. Saadaan se. Nyt se jo näköjään pikkasen lähti työntämään. Tästä kuvakulmasta hyvin huomaa, että mitenkä se tuo tunkki vaikuttaa. Kohta se saattaa sitä vähän jo lähteä nytkähtämään. Lyö vähän kiilaa. Nämä on sellaisia justiinsa nämä paksuimmat puut, mitkä on sitten vähän hankalempi, että näissä hiljalleen 1 sentti, 2 senttiä, 3 senttiä hiljalleen pistetään se menemään. Ei kannata osua. Nyt alkaa kiilakin olemaan jo melkein kokonaan sillä välissä. Ja tuokin oli, siinä oli vähän nuo oksat tuolla toisessa puussa kiinni, mutta loppusahaus ja noin. Se meni sinne. Eli siinä oli 6 puuta. Noin 12 minuuttia taas mennyt. Mutta kiitoksia taas tästä katselusta ja lähdetään näiden kuvien myötä niin uusiin haasteisiin. Ei muuta kuin kiitoksia ja näkemiin.